Tervetuloa minun ekan retkivideon pariin ja ensimmäiselle tämän vuoden yön yli retkelle. Lähdin kiertämään Suomunjärveä ennen Suomun tupaa ja pysärytän kohta Karsikkopuun kohdalle. Joo, tässä on tää Suomun merkkipuu. Tää on tämmönen vanha kalenteri. Tähän on laitettu ainakin mitä tiedetään, niin Suomun metsänvartijoiden poikien kuolin aikoja. Ja sitten oli jonkun metsänvartijan veljen kuolin vuosi kans toi uusin 1973. Mutta sitten tässä on myös muita aikoja, joita ei ole pystytty ajoittamaan tai ei tiedä kenen ne on ja mihin ne liittyy. Mutta kaikesta huolimatta hienoa. Hienoa, että on säilyneet näin. Me kuljen nyt tätä rantaa pitkin tässä Kaunisniemessä. Sauna on tuossa 200 metrin päässä. Sitä ei voi vielä vuokrata, mutta tuossa Luontotuvalla oli näköjään jo remontit käynnissä ja ilmeisesti kesäkuun alusta siinä sitten uusi yrittäjä avaa ovet. Ja sitten täällä on näitä, ainakin toi sauna ja kahvila ja majoitusta, niin en tiedä tuleeko muita palveluja, mutta tosi kiva, että tänne nyt saatiin uusi yrittäjä. Mutta tässä on tätä ihanaa rantaa. Kävelen tätä rantaa pitkin. Tää on se sauna. Joo. Eli tää on ihan tuommoisella koodilla sitten. Saa avaimen sieltä. Mikä lievmäkki sitten toi toinen. Täällä Suomun ympäristössähän on ollut paljon toimintaa ja asutustakin ennen kuin tästä on tullut kansallispuisto. Netistä kun googlettaa Metsähallituksen julkaisun, jonka nimeä nyt en muista, niin siinä on kerrottu hyvin pitkälti hyvin varhaisista ajoista, että mitä kaikkea täällä on. Ja mä nyt vähän ajattelin senkin pohjalta nyt käydä paikkoja katsomassa ja katsomassa, että näkyykö jälkiä niistä vanhoista elämisen ajoista. Että nyt kävelen kohti Kuikkaniemikö se on. Katsotaan mitä siellä on. Nyt ekaksi. Nämä saunat tässä rannassa, niin nämä on vanhoja, jotka nyt on säilytetty, mutta taitaa olla suurin osa niistä ikivanhoisesta
rakennuksista purettu pois tai ne on jotenkin lahonnut tai tuhoutunut muuten. Ei näy majavia. En ole ikinä nähnyt majavaa luonnossa ainakaan. On kyllä kuullut, kun ne on häntänsä läpsytelleet. Käännytään tästä tuonne oikealle. Aletaan mäntypolkua pitkin Puikkaniemeen. Tätä polkua ei näy kartalla, mutta mennään tätä pitkin sinne Puikkaniemen kalasaunalle. Mukavahan tätä on kulkea. Jokos se näkyy. Joo, eli 1600-luvulla on jo täällä asuttu. Käydään sisällä katsomassa. Kattokaa mitkä saranat. Tuolla alhaalla on kanssa. No nyt tulin tuolta Kuikkaniemestä takaisin tähän Suomunkierron polulle, niin jatketaan tästä eteenpäin. Tuossa seuraava niemi on sellainen, millä niin kartassa ei ole mitään nimeä. Mutta miten mä muistelen, että se olisi nyt, että siellä on se vuokratupa. Että sitä nyt voisi käydä kans katsomassa. Se on niitä vanhoja rakennuksia, mitä täällä nyt on niin Metsähallituskin säästänyt.
Ei ole kyllä ihmisiä näkynyt täällä polulla. Luontotuvalla oli pari mistä koiran kanssa ja yksi auto. Että hiljasta on. Kyllä. Täällä on ihan hirmu iso munalukko ovessa. Ai että. Tästä pääsis uimaan, ei ihan vielä. Tässä on ihan luvut ikkunassa. Kaivo rannassa ja aika hieno toi terassi. Onpa se kivan näköinen. Ei pääse kurkkaamaan ikkunoista sisälle. Mutta mitä sä? Terassilla nyt pidän vähän Joo, eli Aittoniemihän tämä nyt oli nimeltään. Ja mä tässä nyt suunnittelin, että oli tarkoitus olla yötä Lapin niemessä. En ole ennen ollut siellä, mutta sinne ei ole matkaa kuin noin kilometri. Se on tuossa on tuo Lapin saari, on toi lähin tuossa, niin siinä takana on sitten Lapinniemi. Mutta lähden nyt jatkamaan matkaa ja minusta vähän tuntuu, että en jää siihen Lapinniemeen yöksi. Kello on vasta 3 iltapäivällä, että aika pitkä ilta on ja täällä on aika viileä. Täällä on noin 3-4 astetta lämmintä ja tulee vähän ehkä liian vilpunen ilta siinä olla paikallaan, niin ehkä lähden jatkamaan sitten matkaa, mutta käydään siellä Lapinniemessä ensin. En lähtenytkään sitä polkua pitkin kulkemaan, vaan tämmöistä huoltouraa. Mönkkärin jäljet tätä kulkee. Mä olen tässä miettinyt nyt sitten, että onko mulla riittävästi ruokaa mukana. Tuossa paikallaan kun oli, niin tuli vähän viilua. Että on mulla kyllä lämmit vaatetta. Mutta ei kyllä mielellään pitkään niin paikallaan oo. Nämä muut paikat niin yöpymisen suhteen niin on tuttuja, mutta tuossa Lapinniemessä en ole ikinä ollut yötä. Niin sen takia olisi kiva siinä olla ja jotenkin mä ajattelin, että se olisi niin semmoinen vähän suojaisempikin. Ja Pokkaniemi ja Virtaniemi ovat niin aika avoimella paikalla. Että jos nyt tuuli käy, niin siinä on sitten kylmä. Mutta no, katsotaan tuolla Lapinniemessä, miltä se sitten tuntuu. Nyt tuun tähän polulle näköjään. Me jatketaan tonne oikealle. Mutta tuolla Hietajärvellä olisi kyllä joskus kiva käydä. Nyt sinne ei saa mennä. Se on rajoitusvyöhykkeellä. Joskus heinäkuussa muistaakseni siellä voi
käydä. Mutta jatketaan matkaa tästä. Kyllä tuntuu talven jäljeltä niin raskalta kantaa rinkkaa. Tää uusi rinkka, niin tässä ei ehkä säädöt ole vielä ihan kohdalla, niin tuntuu, että vähän niin kuin on huonosti selässä ja painaa. Mutta tällä tavalla hyvä kokeilla. Ei jännästi tämä kamera näyttää niin kuin väärää suuntaan. Kamerakin on uusi. Jännittää. Näin. Ja ei kun Lapinlahteen kohti. Se, miksi täällä on tämmöisiä Lappi-aiheisia nimiä ja täällä sitten vähän kun tutkii tarkemmin, niin on muunnoksia myös saamenkielisistä sanoista. Niin johtuu ihan siitä, että täällä on niin kuin lappalaisia ja saamelaisia joskus asunut. Käymään. Oi, mitäs lintuja täällä on. Mä nyt keskeytin heidän jutun. Sori. Tässäpä tää on ja pitäisikö samoin tein vilkasta, että kyllä sinne vaan pääsee. Lähteekin käymään heti tuolla. Tein jättää rinkan tähän. Ja sitten lähdetään katsoa, pääsisikö sitä tuonne saareen. Ja kun aurinkokin rupesi paistamaan.
Kyllähän tänne kannatti tulla. Tää on kyllä ihan oikein peikkometsä. Mikäs laituri täältä löytyy? Mä lähdin kiertämään nyt tätä Lapinsaaren rantaa. Kuikkaniemi näkyy tuolla. Mä en osaa zoomata tällä kameralla. En tiedä pystyykö tällä, mutta sieltä näkyy vähän toi kalasaunan katto ainakin. Mut sit tässä on jotain. Mennään sitä rantaan. Tuolla on laituri. Onkohan tää karannut jostain? Joo, tässä Lapinsaaressa näköjään kannatti tulla käymään. Tosi kiva peikkometsää ja siinä nyt alkuun oli ihan selkeä polku. Mutta se sitten hävisi jossain vaiheessa, mutta tosi hyvä kävellä. Osa pientä varvikkoa. Täällä kanssa näkyy vähän polun tynkää tossa. Niin kuin tässäkin vähän näkyy. Niin kävelen tän nyt näin ympäri. Tää on aika kiva paikka kyllä. Tulipas ihana ilta. Nyt ei tarvi kun vaan rentoutua ja palautua. Joo, nyt päätin jäädä nyt sitten tähän Lapinniemeen yöksi ja en kuvannut tota teltan pystytystä. Ensimmäistä kertaa pystytin nyt ton Luustonin tänne niin kuin ulos, että mä yhden kerran sisällä vaan kokeillut.
Mutta aika helppo se on kyllä pystyttää. En laita noita myrskynaruja nyt kiinni. Tää ehkä kotona mittailla niitä. Nyt ei tuule. Tässä vielä syön ja nautin tästä illasta. Menen varmaan kyllä ajoissa tuonne telttaan ja kuuntelen vaikka äänikirjaa tai jotain kivaa. Yritän nukkua hyvin. Mulla on mukana ton uuden teltan lisäksi myös uusi makuualusta ja uusi rinkka. Niin teltta vaikuttaa ihan hyvältä. Se on ihan näppärä pystyttää ja tuntuu sopivan kokoiselta. Makuualustan ostin Termarestin sellaisen tosi kevyen, mutta lämpimän. Mutta se pumppupussi on siinä ihan surkea, kun on tottunut Expedin pussi, joka niinku täyttyy Expedin makuualusta, niin täyttyy parilla pumppauksella, mutta nyt piti varmaan 20 kertaa pumpata semmoisella pussilla, joka on musta kyllä ihan muuten hyvä asia. Ostin siihen semmoisen adapterin, mutta ei se nyt näköjään onnistunut. En mä saanut sitä paikalleen. Sitten se makuualusta rapisee hirveästi, että sitten se on toisesta päästä vähän kapeampi. Niin en tiedä, pystynkö me sillä nukkumaan. Rinkasta en osaa vielä sanoa mitään. Katsotaan vielä. Huomenta. Yö oli kylmä. Sain makuupussin vetskaria ja naruja kiristellä yöllä. Aamulla sitten teeret pulputtivat kivasti jossain lähistöllä. Nyt sitten aamutoimia ja teltan pakkausta ja lähden sitten jatkamaan tätä Suomun kiertoa. Jäin keittelemään tänne telttaan aamupalaa. Mulla on tuossa kahvia ja sitten otin tämmöisen puuropussin, kun sattuu olemaan ja sitten vähän siihen laitan soijarouhetta, niin tulee vähän sen proteiini ja sitten banaanilastuja ja kuivattua omenaa lisäksi. Sitten on mulla leipää kanssa. Ja jotain muuta. Tomaatteja oli kans mukana. Ja tässä vaan nyt odotellaan, että vesi kiehuu. Kohta kiehuu. Tajan kaataa jo tuohon kahvin ton ja tajan puuroin vielä sitten kiehuttaa. Sitä kokonaisia. Eikä toi riittää. Kylmä on, niin kaasuveti toimii tosi hitaasti. Nonni. Retkellä Pohjois-Karjalassa. Nyt on taas rinkka selässä ja vieraskirjaan kirjoitettu. Niin mä lähden jatkamaan matkaa Arkkusalmea kohti, pysäytään siinä, mutta ainakin siinä vettä. Ja sitten siinä voisi olla jotain mielenkiintoista. En tiedä oikeasti mielenkiintoista, mutta kuitenkin jotain merkkejä vanhasta elämästä. Kyllähän täällä polulla kun kulkee, niin on hyvä
kuvitella, että miksi täällä niin kuin on entisajan ihmiset viihtyneet. Että onhan täällä kaunista. Mutta sitten tässä on just tää Suomujärvi ja Koitere, jotka ovat olleet kalaisia järviä. Tuolla kalasaunalla ainakin kerrottiin siinä, että nuotalla on vedetty tästä Suomujärvestä muikkuja. Sitten täällä on metsästetty. Täällä on elänyt villipeuro ja sitä siinä nimeltä mainitsemattomassa Metsähallituksen julkaisussa on jopa nimeltä kerrottu, kuka ampui viimeisen metsäpeuran. Mutta sitten täällä on metsästetty kaikkea muita. Karhujahan täällä tietysti on aina ollut ja hirviä ja ahmoja. Ja varmasti pienriistaa. Sitten on marjoja, suottaunalakkoja ja karpaloita ja mustikoita, juolukoita, puolukoita. Varmasti ollut, varmaan ollut niinku mitä helppoa elämää tietenkään entisaikana, mutta niinku ollut elämän edellytykset kuitenkin ihan hyvät. Eli me ollaan taas tässä Hietajärven, tai tästä pääsee taas Hietajärvelle, jonne ei nyt tällä kertaa saa mennä ja jatketaan tuonne Pokkaniemeen kohti. Tää Suomujärven reittihan on tosi tasasta, mutta on tällaista vähän tällaista nousua ja kivikkoakin, että tähän meistäkin on hyvä varautua, mutta ei tässä paha kulkea. Polku on ainakin selkeä. Lähdetään vähän alaspäin. Nyt lähestytään tätä Arkkusalmea. Tämä on vuosi sitten rakennettu uusi silta. Ja tässä on joskus muinoin ollut joku tämmönen ratsureitti. Ja tässä ollut, en tiedä minkälainen silta se on ollut, mutta tässä pohjassa pitäisi näkyä jotain sen vanhan sillan arkkuja. Ja onko tämä silta tai tämä paikka saanut nyt nimensä siitä just, että siinä on ollut jotkut arkut. Niin mennään nyt sitten katsomaan.
En kyllä keksi, että mitkä ne arkut on. Mutta jotkut tämmöiset tukirakennelmat, niin siellä on nyt silloinkin täytynyt olla. Joo, mä heitän rintaan selästä ja yritän vähän ottaa vettä. Ei tuo nyt niin hirveän herkulliselta näytä, mutta suodatettuna voi juoda. Nyt lähestytään Pokkaniemeä. Se näkyy tuolla puitten välistä. Siellä on tullut pari kertaa ainakin yövyttyä. Viimeksi olin viime vuoden heinäkuun helteillä. Oli semmonen hyvin lyhyt reissu ja oli siellä mukana retkituoli ja neule. Niin oli tosi kiva sitten viettää siellä aikaa, kun oli kuuma ja siinä varjossa vaan istuin ja neuloin ja sitten välillä kävin uimassa ja kivat muistot. Otin tuosta Arkkusalmesta sitä vettä, niin huomasin, että eihän se mun vedensuodatin toimi. Se olisi pitänyt liottaa puhtaassa vedessä kotona. Mutta mä niin nopeasti tänne lähin, että tullut mieleenkään edes niin testata kotona, että lähteekö se suodattaa. Tässä paistoin makkaraa. Yksi taviokuurna lenti tuohon tolpan päähän ja se katsoi vähän aikaa minua ja sitten se purahti pois. Mutta nyt tähän taisi tulla pariskunta sirkuttamaan. Eikö täällä ole enemmän? Sinne lenti kolmas. Mä en osaa zoomata tällä kameralla. Mentäisikö ne lähemmäksi? Mä oon ihan hiljaa tässä nyt. Heippa Pokkaniemi. Tää on kyllä tosi kiva paikka yöpyä. Tää on minun mielestä mukavempi paikka kuin Virtaniemi, joka sekin on kyllä hieno. Mutta matka jatkuu. Tosiaan siinä makkaranpaistossa olin, niin siihen pyrähti yksi lintu istumaan siihen. Nopeasti sen nyt tunnistin taviokuurnaksi ja sitä se myöhemmin varmisti, kun siihen pyrähti sitten muita. Siinä oli ainakin 2 pariskuntaa, jos ei sitten jo 3kin. Ja nämähän tunnistaa siitä, että toinen, olikohan se tämä miespuolinen lintu niin punainen ja naispuolinen keltainen. En minä tällä kameralla saanut niitä varmaan kuvattu, mutta kännykällä nyt vähän yritin, niin katsotaan saanko me sitten myös tähän mukaan niitä. Ne on vähän semmosia Suomen papukajoja. Tosi kivan näköisiä. Sitten ne on aika kesyjä. Ne tulee aika lähelle. Alkaa olla jo ääniä luonnossa. Tosiaan ne teeret pulputti aamulla ja
Kyyhkyääni kuulu kans ja varmasti muitakin lintuja, en vaan tunnista. Nyt on vielä vähän kylmä tuuli. Mutta ihanaa kun aurinko nyt paistaa, että ei ole pilvistä päivää. Nyt en tiedä yhtään kuvaksi tää kamera. Mä en oo hirveästi tähän nyt vielä ehtinyt perehtyä, miten tää toimii. Mut näyttö on musta. Punainen valo vilkkuu. Luulen, että se tarkoittaa sitä, että se kuvaa. Tässähän on vaikka mitä mahdollisuuksia kuvata. Varmaan tosi hienoja juttuja, mutta en nyt osaa vielä käyttää. Enkä nyt ole kuvannut kaikkea tällä 360 asteen mahdollisuudella. Editoidessaan niitä voi sitten kans muokata. Joo, Virtaniemi näkyy tuolla puolella ja Virtaniemen silta ja täälläkin on näitä hiekkarantoja, valkeaa hiekkaa. Kaunis sää on houkutellut muitakin tänne retkeilemään, että mä oon 5 ihmistä nähnyt tällä hetkellä. Sana, minkälainen videokokonaisuus tästä tulee, kun mä kaikki nää ympään siihen samaan sitten. Joo, tässähän voi tehdä vaikka näin. Kokeillaan. Taisi olla vähän räkäposkella. Näin. Semmonen pyörähdys. Kohta tullaan tuohon risteykseen, mistä niin kun tuonne vasempaan jatkuu toi Karhunpolku. Ja oikealle jatketaan sitten tätä Suomunkiertoa. Tai itse asiassa Karhunpolku menee sitä tuonne oikealle sitten, että Karhunpolku päättyy sitten tuonne Kurkilahteen. Me mennään tänne.
Hokkaniemessä oli yksi pariskunta kanssa evästelemässä, niin hekin pohtivat sitä, että kyllä se nykyisin pitää niinku ajaa yli 100 kilometriä, että pääsee oikeaan metsään. Et nyt alkaa olla näitä hakkuita niin paljon, että alkaa jo vaikea olla metsissä liikkuakin. Tässä on tää Virtaniemi. Tässä nyt ei sen kummasemmin pysähtyä. Mut täällä on nämä kaikki nuotiopaikka ja puita puuvarastossa ja kuusit on tuossa vähän matkan päässä. Tosi kiva paikka kyllä yöpyä, mutta enemmän tykkään tosiaan Pokkaniemestä. Tänne on taittu ihan uusi pöytäryhmä tuolla. Ja täältä löytyy kyllä telttapaikkoja. Sen verran tasasta ja kuivahtus. Mennäänpä ohi nyt. Mä kaivelen nyt kännykästä karttaa. Nyt me ollaan sellaisilla paikoilla, että tästä on joskus mennyt tonne Hottiniemen tie. Ihan ilmeisesti niin kuin autolla ajettava tie. Mutta se on tainnut nyt se paikka niin kuin hävitä. Joillain kartoilla näkyy polku. Niin mä ajattelin käydä siellä, mutta nyt mä joudun nyt muuttamaan suunnitelmia, että se jää nyt johonkin toiseen kertaan. Mutta ihan mielenkiintoista olisi vaan lähteä tonne kävelemään. Nyt kävellään tässä jonkun matkaa sitten metsän poikki taas tonne Suomunjärven rantaan. Tässä on näköjään jotkut jätökset, mutta näyttää nyt kyllä aika pieneltä. Enää oikein karhun jätökseltä näytä. Puolukkaa on syöty. Siis nämä on niinku tommoset. Ei kai kettu syö marjoja. En tiedä. Sielläpä se Sumujärvi taas edessä siintää. Nyt se loppumatka meneekin sinne Kurkilahteen asti siinä rannoilla. Tässä edessä nyt on enää nämä viimeiset hiekkarannat ennen Kurkilahtea. Ja mun reissu alkaa kans tulla päätökseen, niin jos siellä näet tämän
videon, niin sitten mä oon tänne editoinut ja julkaissut. Ja en tiedä vielä, että tuunko taltioimaan mun tulevia retkiä tällä tavalla. Mutta jos näitä videoita tulee, niin tervetuloa vaan sitten katsomaan niitä lisää.